Näin herätään susien kanssa heti aamusta virkeänä. Tulee kova päivä, vähän tanssitreeniä ja kaikkea muuta. Ei muuta kuin päivän agenda. Ei tarvitse pestä hampaitakaan, kun tää pesee ne hampaat sun puolesta. Myypään. Sillä on tänään kova treenipäivä. Joo. Sillä on niin pieni ohut, tommonen kapea kieli, että mulla on naama ihan märkä aina. Se tunkee ton kielensä niin syvälle nenään, että voi kutittaa aivoja. Vai mitä, Sofia? Lähdetään hampurilla. Et sä sinne kattomaan. Onko se kamera? Ne on niin makeat näissä vauvoissa, kun ne on niin kaikista kiinnostuneet. Sinne tuijottaa pitkään ja mittailee. Dada on tässä. Se on kamera. Tuut sä tänne. Hyvä, huudet sä vaan kameran päälle. Mä ajattelin, että mä teen teille videon mun päivästä ja mä halusin ensinnäkin kertoa, että mä teen siis Tanssii tähtien kanssa ohjelmaa täällä Suomessa. Me ollaan onnellisesti asettu täällä nyt perheen kanssa ja on ollut ihana olla Suomesta maailman turvallisin ja maailman paras paikka ja maailman paras maa. Mä halusin näyttää teille, että minkälaista se on ja näyttää vähän enemmän, että minkälaista se treeni on ja miten hauskaa siellä on, mutta myös miten vaikeaa se on. Mä oon löytänyt niinku uusia kolotuksia, että mun lonkkii, polvii kolottaa ja kaikki niveliä kolottaa aina öisin. Kun se on aika rankkaa. Paso Doble on siis sunnuntain tanssi ja se on semmoinen niinku espanjalaista marssimusiikkia ja vähän semmoista härkätaistelua ja sotilaallista meininkiä. Tosi vahva miehen semmoinen. Mä pääsen kyllä fiiliksiin sinänsä, että mä oon joskus ollut häränkaa siellä härkäringissä. Tällästä me lähdetään tänään treenaan. Saas nähdä miten menee. Tää on ihana, ei mitään, mä syön aamupalaa ja sit lähdetään treenaan. Love you, baby. Love you. Ai, tänne. Täytyy sanoa, että tiedätkö, tanssi, kun on treenattu niin kovaa ja niin semmosia uusia liikkeitä ja liikeratoja. Kaikki pienet tukilihakset on kipeät. Pasanopasta tulee semmosia polvikävelyitä, polville hyppyy ja muita. Ja mulla on polvet ihan mustelmilla. Iso respekti kyllä kaikille tanssijoille. Hurjaa hommaa. Katsotaan mitä täältä löytyy. Täällä on vanhoja promokuvia, mitä ollaan Duchenneista otettu. Se vähän joltain venereissuilta. Olin Italiassa ja Kroatiassa basehyppyreissulla aikoinaan. Oi, kato nyt! Nuori poika skedesiin jo. Kato mikä Olli. Nousee ainakin puoli dekki. Minä ja Jarppi. Me oltiin justiin varmaan hanmoida aloitettu taistelua, että siinä on nunchakut. Itse tehdyt nunchakut. Vähän pluseliitä. Muutaman kerran murtunut, niin siihen on muodostunut tollanen ja sitten se pyrkii tonne ton varpaan alle koko ajan noin. Niin sit kun pitää olla tälleen päkiällä, sattuu ihan samperisti. Mistä sä lähet? Mulla sattuu joka paikka. It's alright. Sitten avaa täältä niinku lantio. Mutta mitä mulle tapahtuu, mun takapuoli rampissa, kun mä puristan pakaroilla niinku kummelisaikoina. Se työnnys vaan mahaan, että nyt käydä läpi oikein. Ja sit toiseen sun. Ja mihin voisit tää? Joo. Saaks ottaa kulmakarva? No. Mutta kato, on eri asia tää. Näin. Kun. Näin. Ja sitten kun tää sulle täältä jaa, niin sulla on... Mitä liikut tossa? Lihukset.
pöydä. Sinä, kynnypä ylös, heitä. Vois harkita, että mä oon aina kevyt, mutta välttämättä niitä. Yes. Tässä on niin monta osasta, kun sä niinku saat jotain kuntoa ja sitten sinne ruvetaan lisäilemään näitä, niin sitten aina jotain unohtuu. Mutta niin, tämä prosessi on niin makea. Eka opit käveleessä koreografiaa, sitten ruvetaan pistää musaa ja lisää niitä detailsia ja shapeja ja aksentteja ja miksi kaikkea. Ja kulmaharva. Ja kulmaharva on viimeinen. Taas! Taas! Tämä ei tunne päin! Niinhän mä sanon. Ei vanhaa polkua. Mutta kyllähän mä saan nostettua sitten anyway tästä tänne ja näin. Tehdään silleen. Ja en mäkään tiedä, mistä me ollaan tekemässä. Näin lähdetään saa kokeilua. No niin, anna palaa. Joo, ja sitten. Joo. Wow, hei! Se olisipa kiva, kun sä pidät vaan missä on kaulasta kiinni. Nyt. Shit. Eikö joo, mun pitää vaan rohkeutta päästä irti. Onneksi sä oot kevyt. Nyt. Saatko huomenna? Eli näin. Joo. Wow! Yes! Ha! Wow! Se tuli nyt se niinku sä pyöräilät, jos tipahtaa oikeaan paikkaan. Hei, vitsi tää on siis. Sattuu se. Ei, mä en ikinä tehnyt en mäkään. Nyt tää menee. Sanotaanko, että Katri on aika hurja ja makea koreografia, mutta jos sä aloitat jotain elämässä, niin se kannattaa tehdä suurella sydämellä, koska silloin se yleensä kantaa hedelmää. Siihen me uskotaan lakeudessakin. Your life, your story. Tee siitä sun tarinasta eeppinen. Vai mitä? Boom. Kattokaa sunnuntain Tanssii tähtien kanssa kello 19.30, niin näette, että mihin kuntoon me saadaan tää meidän Paso Doble. Ja muistakaa äänestää, koska sun ääni ratkaisee ihan yhtä paljon kuin tuomarin äänet. Jos tanssi vetoaa suhun, niin äänestä meitä. Me ollaan pari numero 2, tehdäänkö kakkonen tähän? Osaat sä tehdä? Mitä me tehdään kakkonen? Ei kakkonen! Mikä tää on? Miten tää on? Onks tää kakkonen? Onko kakkonen? Tää ei oo kakkonen kyllä. Ei oo kakkonen! Ei kun he tehdään roomalainen kakkonen. Tehdään roomalainen. Kaks piipaa. No niin, tää on kakkonen. Tanssi on ihan fantastista. Seuratkaa Katri @Katrin Instagramissa ja toivottavasti nautitte meikäläisen tanssitähtien kanssa taivaleista. Mulla on ainakin ollut kivaa, saanut kipinän taas. Muistakaa subscribe kanavalle ja laittakaa tätä ja kommentoikaa alle jotain näsäriistä. Ihanaa.